No musta on tosi ihana mennä sinne, että kun se ikäihminen saa olla siellä kotona ja se on niinku hänelle tärkeä paikka. Onnihoivalla tykkään töissä siinä, että on hyvä työyhteisö, joustava työnantaja. Eli esimerkiksi kun mä tykkään enemmän tehdä iltavuoroa, niin mun listat pääosin on myös sitä iltavuoroa sitten. Mun nimi on Janita ja mä oon Onnihoivalla lähihoitajana kotihoidossa. Kun mä tuun töihin, mä otan ensin mun oman työpuhelimen. Meillä on kaikille siis omat työpuhelimet. Sitten mä katson, mitä asiakkaita mulla on, mitä asioita heiltä nämä on niin tehtävälistalla, että onko verensokeria, verenpainetta, suihkua, lääkkeenjakoa. Otan tavarat siitä toimistolta, avaimet ja sitten mä oikeastaan lähden sinne kentälle, eli asiakkaille. Mun harrastuksia kuuluu tällä hetkellä valokuvaus, lenkkeily, uinti, aina vähän vaihellen, että milloin mitäkin. No mä kuvaan aika paljon luontokuvia ja sitten mun lemmikkiä, mulla on kaksi kissaa. Meidän asiakas käy nyt pääosin ikäihmisten luona. Autetaan ihan niissä päivittäisissä toiminnoissa. WC-avut, pukeutuminen, lääkkeet, ruokailu. Sitten on tietysti sellaista asioiden hoitoa, että tarvii vaikka käydä kaupassa hänen puolestaan. Mun mielestä on vastuullisuus siinä tärkeää, että yritykseen voi luottaa. Ja luotettavuus toteutuu, että asiakaskäynnillä tehdään kaikki sovittu, mikä on. Meillä lukee aina siellä tiedoissa, että onko niin kuin, missä asiakas tarvitsee apua. Ja sitten tietysti se, että jos nyt tulee jotain ylimääräistä, niin totta kai sekin hoidetaan. Mulle on tärkeää, että Onni on kotimainen yritys. Että etenkin tämä maailman nykytilanne on sellainen, että mieluummin tukee sit kotimaista. Ja ikäihmisten kanssa on tosi mielenkiintoista olla töissä. Heillä on niin paljon erilaisia tarinoita ja sit elämänkokemusta. Niin. Ja se, että asiakkaiden kanssa on pystynyt niinku keskustelemaan eri asioista ja on niinku saanut sen kiitoksen siitä avusta, minkä antaa. Niistä tulee aina hyvä mieli. Ja moni asiakas sanookin lähtiessä, että ihanaa kun kävit, että tule taas pian uudestaan.